fiilis, että tänään onnistuu. Dim dam da da di da dim dam. Kukaan ei siellä enää perseellä istuu. Dim dam da da di da dim dam. Jos ei sulla maa saa, niin sit pistetä laskuun. Lasku todellakin, joku vastuu pokelaki. Hihasta mua nykäsi ja mä siihen sit tykkäsin. Et ota siinä on 2,5 pidät sit takistua kun en enää 4 jälkeen.